Morjesta, se on suurella, joka täällä ja sikaritestissä on. Nyt on upea, hieno pölli, aivan mahtava, hyvän tuoksunen Arturo Fuente, Rosado Sangraon R58 Belicoso. Mahtava on kyllä ulkonäkö tässä pöllissä, tällaista hyvin, hyvin perinteistä sikaria. Ja jalasta voi nähdä, että se on pikkasen boxpressed tyyppinen ratkaisu. No tää ei ole boxpressed sikari, mutta se jostain syystä on vaan nyt painunut tuolla. Ja olen polttanut tätä Rosado Sangraon sarjaa, niin Magnum R44, 56, 52 ja sitten 54 ilmeisesti toiseenkin kertaan. Joo. En tiedä ihan miten nämä menee, mutta on se näköjään kahteen otteeseen polteltu. Mutta nyt 58. Tää on iso belikooso, tämmönen suippopäinen. On ihan mukava käydä tämmöstä polttelemaan. Tässä on aika paljon kaikkea kivaa. Arturo Fuente on mulle muutenkin hyvin mieluinen merkki, ollut aina hyviä pöllejä. Tää on tää kyseinen yksilö, tää on dominikaanisen tasavallan laatutuote. Tää on 13,34 pitkä, eli tuumissa 5,25. Rinki on 58. En tiedä minkä takia, kun tää on 58, siis 56 on rinki, mutta 58 on tää malli. Kai se jostain tulee sit sekin. Se on 2,22. En tiedä, onko tos väärin. Vois kuvitella, että tää olisi kyllä... No, en ota kantaa. Mie en tiedä, mihin on tätä nimennyt, mutta leikataan se tosta pieneen kulmaan. Hyvän näköinen, siisti, suora leikkaus. Totta kai, kun on hyvä leikkuri. Veto on erittäin tiukka kyllä nyt tässä kohtaa. Kokeillaan ihan heti alkuun leikata pikkasen lisää sitä. Nyt on ainakin reilu leikkaus, nyt sitä enempää kannata leikellä. Vetää paljon paremmin. Juu, Ecuadorin Sangraonia löytyy ja sitten Dominikaanista tavaraa. Pistetään sikari huuleen hulmahtelemaan. Jos tää on tukkonen, niin voi olla aika karu sikaari, mutta makupuolelta toimiva tällainen pitäisi olla aika kova sana. Kyllä se nyt vetää ihan ok jo. Onpa mahtava maku. Onpa totisesti hyvä. Sikari on rakenteeltaan hyvin kova ja se on myöskin sitä kautta varmaan johtuu, että se on tukkeessa, näkee tosta jalkaosasta leikatusta pinnasta, että se on hyvin tiukka, kyllä niin kuin todella täynnä tavaraa, että siellä ei mikään ihmekkä silmä kulkee vähän huonosti. Täytyy vähän jossain vaiheessa ehkä kairailla sitä, mutta vaikuttaa hyvältä. Mukava terhakka pippuri, maanläheisyys, rankasti rankaistu, paksu, vanha nahka, nahka saapas suorastaan pienellä hiellä. Hyvin paahteista settiä. Lupa hyvää. Hieno sikari, kiva käyvä polttelee. Mulle ihan uutta mallia tästä tutusta sarjasta. Tää on Tallinnasta ostettu 10,5 euro hintaa ja Saksassa näyttää olevan tänä päivänä 13,34, että ihan ok. Tosin Tallinnassakin on varmaan hinnat jo noussut. Mie en muista yhtään milloin tää on sieltä ostettu, mutta nyt lupaa hyvää. Mie polttelen tätä ja katsellaan puolivälin paikkeilla taas. Täällä on muuten Jack Cola kaverina. Jo vain on hyvä pökäle. Ei siinä nyt mitään tukkosuutta sit ollutkaan. Nopeasti kerran porasin sen kokonaan läpi. Ja yksi veto, tai yksi työntäjäveto, se on mulle muutenkin tuttua, niin heti alkoi toimimaan. Palaa suhteellisen suoraan. Nyt on pientä vinoilua tietysti, mutta silleen, että se toimii. Ei tervaa, ei muita ongelmia. Maku on tuhti. Ei väkevä, ei kirpsakka. Tuhti, paksu, hyvä. Sangraon meininki on kyllä paahdetta. Ja se toimii hyvin. Ei ehkä ihan kympin tai reilun kympin sikari, mutta hyvä. Laadukkaan oloinen, tasapainoinen, mutta vähän jättää jotenkin kylmäksi. Ihan tarkalleen osaa selittää, että millä tavalla, mutta vähän nopeita, ärhäköitä makuja silloin tällöin tulee. Ei onneksi koko aika. Mutta vivahteikas, toimiva,
hyvä sikari ja mukava poltella. Pitkästä aikaa kivaa sangraalimeininkiä, hyvää vaihtelua esimerkiksi just näille connectikuteille tai sitten jollekin maduroille. Hyvää settiä. Pisteessä mennään varmaan jossain 7 paikkeilla. Voi olla, että vähän nousee, mikäli tämä loppu tässä toimii hyvin, mutta ihan ok. Fuente on nyt taputeltu ja hyvä makunen, perushyvä, ei ihan kaikki odotuksia täyttänyt. Me veikkaan, että se johtuu siitä, että se on kuitenkin ollut vähän tukkonen. Se on kyllä palannut tasaiset reunoja myöten, mutta se, että se oli alkuun vähän tiukka ja sitten tällä työkalulla kairaa vain yhden reijän keskelle. Vaikka se polttaa reunoja myöten, niin siinä on käytännössä vain yksi reilumpi kanava tuossa keskellä, mistä se savu tulee, niin se voi vähän rokottaa. Eli pikkasen väljempää kääritty hyvä sikari antaa kyllä täyteläisemmän elämyksen ja veikkaan, että se on tässä nyt se ongelma. Ihan ok kyllä, mutta vähän semmoisia erikoisia ja köyhiä makuvivahteita. Toisinaan taas vähän turhankin tunkkaista settiä. Siitä huolimatta oikein kelpo pölli, mutta ihan vähän paria prosenttia vaikka väljempänä, niin olisi varmasti ihan erilainen. Näillä päästään sen 7.80. Ihan silti todella hyvä suoritus. Kyllä tässä on sitä perinteistä Fuenten laatua. Et vähän väljempänä taas varmaan ollut joku 9 pisteen sikari, koska sinänsä perusmaku on tosi hyvä. Se ei vaan ihan hirveästi päässyt keskittymään kuin kehittymään tässä. Nyt se on kuitenkin lopussa aika kuumana käy. Pienestä tukkosuudesta huolimatta, tai ehkä isostakin, tervaongelmia ei ole. Se on aina hyvä juttu se. Näillä mennään. Kiva, kun kattelit tämän sikaritestivideon ja nähdään taas joskus. Moro!